On Pevukki tässä, moro. Ja vaillaan jälleen vähän laatikoita. Siitä onkin jo vähän aikaa, kun viimeksi on tehnyt case openingia YouTubeen, niin ajattelin nyt sitten, että availlaan edes 5 laatikkoa Chrome 2 -keissiä. Nyt on jo tullut ne uudet keissit. En mä oikein tiedä. Mun mielipide niistä puukoista on vähän, että ei ne nyt mitään ihan hienoimpia ole, mutta joo, kyllähän totta kai puukko aina kelpaisi niin kuin laatikosta, kun en ole kertaakaan saanut puukkoa laatikosta, niin olisi aika hieno fiilis. Saada kerrankin puukko laatikosta. Tuntuu, että sille ei aika paljon käyttänyt rahaa. No joo, ei mitään verrattuna moniin muihin striimaihin ja tubettajiin ja tälleen, mutta siis kuitenkin, että niin kun jonkun verran kuitenkin käyttänyt rahaa, ja ei sieltä oikein mitään ole koskaan tullut. Että onko niin kun Khalil Chatterbox varmaan mun kalleinskin, ja se oli joku 10 €. Jotain tuommoista, niin se on ollut kalleinskin, mitä mä oon saanut. Oikeasti tosiaan toivo, että mä joku kertaisin puukon näistä laatikoista. Joillakin vaan on sitä tuuria niin, että tulee puukkoon melkein niin kuin puukon perään niin kuin availee näitä. Mutta joo, mulla on vielä Supremen rankki tulla pysyä, niin tuolta vielä tiputaan, kuten mä oon nyt sanonut tässä monta kertaa. Mutta joo, lähdetään availemaan. Ei sen pidemmittä puhetta. Sieltä voisi tulla hyperbiistiä tai sitten tää puukko. Toki ihan siisti kyllä toi Neon Raider. En mä tiedä paljon tuo maksaa sitten tällä hetkellä, mutta mä milmiään 4 hyperbiistiä ottaisin. Puukko. Lähetään niitä tavoittaneet. Avainta. Sitten peukut pystyy. Siellä menee ainakin sitä banaania. 5-7 Monkey Business. Menee oite ja bronze. Bronze Deco. Desert Eagle. Mulla on jo yksi tämmönen kappale ja menikin jo sitten vähän sen rahaa. No näin. Sitten sininen haussa tapahtui virhe, koita me ei uudestaan, okei. Okay. Eikö mistä availlakaan näitä? Yes, käytä avainta. Eikö sitä availlakaan näitä keissä? Siellä tulee MP7 Armor Core. Nyt toimii. Ai multa on vaan niinku 2 avainta täältä hävinnä. Ja tullut toinen bronze deco. Oikeesti kunnon kuseetus tänään. Enää 2 laatikkoa ja 2 avainta jälleen. Tai laatikoita on jo siis enemmän kielillä, mutta siis oikeesti bronze deco on niinku ei jumalauta. Oh, tää on kyllä niin hienoja. Niinku 3 bronze dekoa. Tässä on syy, miksi mä availen laatikoita. Mitä näihin nyt meni rahaa? Joku 11 €. Ja saan vaan niinku 2-3 skineen. Kaapin, please. Ja armor core vielä. Niinku, joo. Erittäin hyvää tuuria näistä. Joo, ei siinä. Jos joku haluaa joskus antaa mulle avaimia, tälleen lahjoittaa avaimia striimin puolella, niin tulkaa ihmeessä lahjoittaa. Jokainen avain oikeasti auttaa, niin kuin, että olisi kiva joskus saa se puukko sieltä, mutta musta näyttää vähän siltä, että mä tuun ikinä sitä puukkoa noista laatikoista saamaan. Aina on tämmöstä samaa 2-3 sentiskiniä. Joo, tää on tää mun tuuria. Joo, ei siinä. Nähdään ensi videossa. Se on moro. Toi oli kyllä reporttia. Toi oli kyllä. Ja vittu vielä creepingistä. Ai, koko reviivi. Toi oli kyllä feide. Siinä meni sut säässä. Jotka on laatikon takana piilossa, niin...